Moro, on Emeli Räsänen ja puolustaja ja numero 77. Emppu tai Eme. No niitä nyt ei kyllä ole, ettei tule paljon tehtyä. Joku haravointi ehkä on ihan Jeesus, on hyvä keli. Kanapasta. Ei kyllä nyt ole, mutta salatut elämät oli pitkään. Nyt en ole seurannut kyllä nyt. Joku Fast and Furious ehkä. En kyllä leffa eikä kyllä paljon. No osaan soittaa rumpuja ja tykkään kyllä kuunnella musiikkia. Joskus aloitin koulussa, joskus ala-asteella ja sitten opin aika. Sitten soitin jossain kevätjuhlassa. Meidän luokkavalla oli jonkun laulu, niin sitten oli joku muissa. Varmaan johonkin helppoon perustyö, että joku roskakuski voisi olla ihan hyvä. Roodoksella on käynyt, että se on ainakin tosi hyvä. Sinne voisi mennä kyllä uudestaan. Varmaankin pleikkari joskus nuorempana. Se oli kyllä mieleenpaino. Viikko pari meni sitä hakatin. No varmaan semmoinen avoin, että niin kuin tuun toimeen kyllä kaikenlaisten ihmisten kanssa yleensä.